joo. Lähtevä kävelemään tämä mehtäpätkä 500 metriä matkaa tässä tuonne monumentille. Mennään katsomaan miltä se näyttää. Nyt aletaan olla tässä perillä. Ollaan kävelty muutama 100 metriä tässä. Oliko tämä 500 metriä tuosta parkkipaikalta tänne? Niin katsotaanpa. Siinä ollaan tässä portilla nyt, niin siinä on tuommoinen muistolaatta. Saksalaisten sotilaiden hautausmaa. Rovaniemi, Norvajärvi, 3945. Joo, mennään kattoo. Tämä on kyllä mielenkiintoinen paikka. Kyllä se semmonen omalainen fiilis on täällä ollut. Aika jännä tunne, mutta katsotaan mitä täällä on. On ainakin hieno tämä rakennus äkkiseltä. Tämmönen tehty, tämmönen kunnon monumentti tänne. Tuo mikä tämä zoomi, akkalainen kohmeessa käytiä tämä kamera, että pitää pelata zoomia. Jaa, täällähän tulee muitakin turisteja vastaan, mutta on. Nätiin tuon maisemat. Tuolla näkyy tommonen puuristi oleva. En tiedä näkyy tuossa kameralla, mutta iso puuristi tuonne järvelle päin tehty. Katsot. Siinä on saksan kieltä, tuosta ei kyllä meikäläinen ymmärrä ainakaan yhtään mitään. Mennäänpä eteenpäin. Siinä on tuo Norvajärvi menee tuossa noin. Siinä on ulkoapäin tätä monumenttia, mihin nämä saksalaiset ylät. Ne on ilmeisesti haudattu tuonne rakennuksen sisälle. Ja siellä on isot kivilaatat laitettu siihen haudan päälle sitten. Nyt se tuo Pekka Anhitto se jutteli äsken, mutta käydäänpä katsomassa. Joo, siinä on tuommoinen muistopatsas niin tehty tänne näin. Ja täällä on tämä itse haudat on täällä sitten. Siinä on nuo kivilaatat, minkä alle on sotilaat haudattu. Siinä on 8 isoa tuommoista kivilaattaa, mikä alle ne on haudattu. Siinä on nimet laatassa, mutta ei nyt saa kyllä valoa tänne, että näkisi kuvata paremmin. On kyllä vaikuttava paikka, täytyy sanoa. Ja tässäkin kivilaattossa näkyy olevan kaikki nimet. Katsotaan saadaanko salamaa tähän videolle. No niin, nyt on salamavalo päällä. Niin. En tiedä, onko tässä kaikki samat nimet missä tässä taululla. Niin. Kyllähän kun katsoo tuota vuosilukuja, niin aika nuoria sotilaita on kaikki. Ei ole vanhoja miehiä ollut. Joo, ensin he taisteli Suomen puolesta ja se jatkosodan lopussa tuli kahakka suomalaisten kanssa ja suomalaiset ajoi saksalaiset pois maasta ja nämä on varmaan niitä uhreja sitten ilmeisestikin. Ne on ollut parikymppistä ja vähän allekin osa näistä miehistä. Joo, siinä on toinen taulu vielä nimiä täynnä. Tai eikö ole aika erityinen fiilis täällä kuitenkin? On, rauhallinen paikka. On. Ja hienolla paikalla. Kyllä. Ei siinä mitään. Tämmönen oli saksalaissotilaiden hauttuumaa.
No niin, nyt käytiin hautuumaalle ja lähdetään takaisin jatkamaan rallihommia. Ja kyllähän oli pysäyttävä paikka oikeasti ja hieno muistomerkki on tehty sotilaalle. Ja kyllähän tulee iso mies herkistyy, eihän sille voi mitään. On kyllä hieno paikka. Kannattaa käydä, jos liikkuu Rovaniemellä päin, niin ehdottomasti poiketa tuo, jos historia kiinnostaa.